Patis kola. Ei voi! Pakko liikkua! Tää olis uusi luukku taas. Onks mun hattu hyvin päässyt nyt? Mä tuntun, että mä näytän jotain niinku Ku Klux Klanin liiteriä. Sä näytät puutarhatontolta. Uusi luukku! Tänään on Matin vuoro! Meikä näytän vuoro. Let's fucking do it! Let's do it! Tuosti. Noni! Eikö se tulee? Päällä. Ei! Ui. Tai saatana. Ei saatana. Mikä se on? Nimenomaan se on Top 7. Meillä on semmonen tikkukaramelli, mikä on saatana varvas. Ja se on kuulemma todella helvetin tulinen. Helvetin kirjaimellisesti. Siinä on 9 miljoonaa skoville. Joo. Maailman tulisin tikkukaramelli. Tää on vissiin nyt tuolla internetissä vissiin no, sitten. Kuumin uusi haaste. Ihan tällä huoltavalla tekstillä mä sanoin, että mä näin, että Jukka Dudson jossain vlogissa teki tätä. Ja sit piti siellä suussa ehkä noin semmoista 30 sekuntia. Se pitää tapata Dudsoni tässä, että Jeesus! Todella! Ruvetaanko syödä. Siitä vaan imemään saatanan varvasta. Mä en tiedä miksi sanoit monikossa sinne, että mä alkoin imeä mitään. Niin no. Niin. Missä se tikkari on kävellä? Oli. Joku Matti kuumottaa. Kieltämättä. Ei aika paljon. Eli tässä on saatanan varvas. Ai ai ai. Siis tulisuus on ihan tapis. Se on tapis. Toucheita, niin niinku säännöt menee silleen, että Matti pitää laittaa tää tikkari suuhun, yrittää pitää sitä 5 minuuttia siellä, ja se ei saa niinku sylke kertaa, että se pitää niellä kaikki sylki. Ai ai ai. Pisteet tulee sen mukaan, että joka minuutista saat yhden pisteen yes pitämään. Että 5 on täys maksimi, minkä voit saada. Vähän tommonen joulunen kaneeli. Sieltä se tulee. Miltä se näyttää? Tää on vähän kieleltä mun mielestä. Tuossa on kynsi, kato. No niin, se on kynsi. Nee. Ootsä niitä jalkamiehiä? No en todella. Pitkä. Kyllä. Siin. On se ihan silleen herkullisen näköinen. Toi varmasti tuli. 9 miljoonaa. Tämmössä pienessä. Nyt on kello valmiina ja Matti, no jotenkin... Ei oo yhtä valmiina. Ei yhtä valmiina, mutta eikö vaan tehdä tää. Noni. N-Y-T. Nyt. Oli MP. It was at this moment that he knew. He fucked up. Eka oh! Oh my god! Oh my god! Onko tuli? Oh. Ei, herran jumala! Onko kuulla olisi jotain hiiliä suussa? Onko vaan? Kyllä onko maailmasta? Ei. Onko maailmasta? Sun ääni on oikeesti niinku murtu. Yksi piste! Yeah. Tää on oikeesti. Mä oon tuskissa. Mä iskeekö hikki? Rupee yks aalainen kyllä pisaroon. Vähän alkoi kyllä. Oh fuck. Vedetkö muuta maitoa? Se on vaan kestettävä. Tanssiks laitettava. Ai jumalauta. Mä Matti, mä en mitäkin niin paljon meni sylkää. Ei saa sylkeä. Niin, on niin tuska. Toi on tuska. Toi on se aito tuska. 2 minuuttia, 2 pistettä. 2 pistettä. Hyvä. Kyllä kolmanteen pystytään. 3 pistettä ja se on siinä. Ai ai ai. Tää vaikka tuulee tos mun päin tähän. 2,5 minuuttia. Kyllä sä pystyt vielä. Kyllä pystyt. Voitko katsoa kameraa päin? Kattokaa tätä. Kattokaa oikeesti. Näkee naamalta, että nyt ei mies nauti. Mä alkaa pikkuhiljaa tuntuu pahaltikaan. Joo, siinä on ihan niinku silmät vuolta kyynelien. Joo, joo. Nyt on 3 minuuttia. Meneekö 4? Ei vikku. Ei pykä. Ei pysty. Oliko paha? Eihän tää lähe pois! What the fuck? Ota vettä! Mä katson se kaappi, onks sillä jotain? Onko sillä sokeria, Pete? Oh. Älä sitä. Ah! Siitä mä oon mättämä. Kyllä sä onnistuit 3 minuuttia pitää sitä suussas. Se on jo paremmin kuin Jukka Dudson. Yes! Tykkäätkää. Tykkäsit sen Matti niinku MP niinku maulle, että oliks sit hyvän makuinen tikka? On se ihan hyvän makuinen. Oliko ihan chupa chup, niinku ihan semmonen perus Bondon tikka?
pienellä... Sä saat sut kondomi, mikä? Mikä? Mikä te kondomi on? Ei se on se kaasi. Se on se kaasi. Ihme kun sanon on vitsi sille, tietysti, mikä on... Haluan tän pois mun suusta! Ei vittu, kun tää ei lähde pois! Nää aina nää tuliset jutut jättää niin tiettikö hiljaiseksi, kun sä katot vaan kun kaveri ihan tuskissa on se, että... Joo. Oliks tää niinku pahin niinku tulinen juttu, mitä sä oot ikinä tehnyt? Ei sinänsä, koska tää ei jäänyt mahaan tekemään semmoista perus vitumoista vääntöä. Mutta tää suussa, siis tää on ihan hirveä. Onks se suussa pahempi kuin mikä? Oh. Suussa on ihan järkyttävää polta. Olisiko meidän hankkeen kuumemittari ja mitata Matin niinku tota lämpötila? Kinkkumittari, joka täytyy perissä. On nyt saattais äijä käydä vähän niinku kuumana. Mutta Matti saa tästä 3 pistettä. Onneksi olkoon. Ja onnea Matti, hyvä suoritus. Boom. Pistä tohon. Mennään seuraavassa luukussa. Toivottavasti Mattikin, jos on selviä elossa tästä. Kommentoikkaa ja hakatkaa ja... Mennään seuraavassa luukussa. Morjes! Täältä löytyy avaamaton maitopullo. Tää on ihan vielä hengissäkin. Trolled! Se on oikeesti. Prank, bruh! Prank!